Lämpimästi tervetuloa tähän Boardmanin webinaariin. Meillä on aiheena omistaja, hallitus, johto, ketjun kehittäminen ja arviointien hyödyntäminen tästä kehittämistyöstä. Me puhutaan ensisijaisesti ja erityisesti tänään kuntakonserneista ja kuntayhtiöistä, mutta monella tavalla ja monet näistä asioista toki pätee myös esimerkiksi valtionomisteisiin yhtiöihin tai yhtiöihin, joissa on muunlainen omistusrakenne. Mun nimi on Hanna-Maria Aula. Mä toimin Boardmanilla meidän arviointipalveluista vastaavana johtajana. Ja tänä aamuna mulla on ilo toimia myös tämän webinaarin moderoijana. Meillä on aika tiukka tunti edessä. Meillä on upeita puhujia, hienoja puheenvuoroja. Mä haluaisin tähän alkuun ihan lyhyesti kertoa Boardmanista, meidän arvioinneista, että ketä me oikein olemme ja mitä me teemme. Eli Boardman on osaamisverkosto ja ajatuspaja. Ja meidän tavoitteenamme tehtävämme on auttaa yrityksiä menestymään, mutta kehittämällä ja tukemalla omistajien, hallituksen ja johdon osaamista ja yhteistyötä. Meidän toiminnan keskiössä on meidän 60 partneria ja noin 700 jäsentä. Ja ajatus on se, että kaikki nämä verkostossa aktiiviset ihmiset tuo sen oman osaamisensa, kokemuksensa yhteisiin keskusteluihin. Ja toi kuva tuossa keskellä oikeastaan kertoo hirveän hyvin siitä, mistä tässä on kyse. Ja keskellä näkyy nämä meidän opi ja uudistu, ne on meidän arvot ja ne todella ohjaa sitä, mistä tässä on kyse. Et kun kaikki verkostossa aktiiviset ihmiset tuo sen oman osaamisensa yhteiseen pöytään, yhteisiin keskusteluihin, syntyy oivalluksia, uutta osaamista, mikä auttaa sit myös yrityksiä ja organisaatioita kehittymään ja uudistumaan. Käytännössä me järjestetään paljon kehittämis- ja jäsenfoorumitoimintaa. Me tehdään valmennuksia, koulutuksia, erilaisia tapahtumia. Me julkaistaan aiheeseen liittyvää kirjallisuutta ja sitten me tehdään arviointia. Näissä arvioissa meidän partnerit on ihan keskeisessä roolissa. Meidän 60 partnerista noin kolmannes, vajaa 20, on mukana myös meidän arviointitoiminnassa. Ja heidän roolinsa on se, että kun tehdään syvällisempiä analyysiä, tehdään haastatteluja, tulosten purkuja, johtopäätöksiä, päätelmiä, suosituksia, niin silloin aina nämä meidän kokeneet partnerit on siinä mukana ja heidän osaamisensa ja kokemuksensa on myös meidän asiakkaiden hyödynnettävissä ja käytössä. Me tehdään hyvin paljon erilaisia arviointeja, riippuen siitä, mikä on fokuksessa, mitkä on ne kysymykset, mihin halutaan vastauksia, mikä on se ongelma, mihin halutaan apua. Nyt tänään, kun me puhutaan erityisesti kuntayhtiöistä, niin meillä on kehitetty, ollaan kehitetty sinne ihan oma konseptinsa, ja se, mitä me tyypillisesti tehdään kuntakonserneille, kuntaomisteisille yhtiöille, niin silloin fokuksessa on tämä omistaja, hallitus, johto, päätöksentekoketju. Siinä arvioinnissa käsitellään tällaisia asioita, toki sen yrityksen tilannetta, menestystekijöitä, strategiaa, riskien hallintaa ja tavoitteita ja niin edelleen. Mutta silloin sitten siellä katsotaan tarkemmin sitä omistajaohjausta, siihen liittyviä kysymyksiä, hallituksen toimintaa, hallituksen puheenjohtajaan, johtoa ja sitten näiden yhteistyötä, eli miten omistajaohjauksen ja hallituksen yhteistyö toimii, minkälaisia kysymyksiä siellä nousee esiin ja sitten hallituksen ja johdon yhteistyö. Eli tarkastelussa on se koko päätöksentekoketju. Käytännössä konkreettisesti se prosessi on hyvin yksinkertainen. Aina lähdetään aloitukseen, lähdetään pohtimaan yhdessä asiakkaan kanssa, käydään ne arvioinnin tavoitteet, mitä halutaan saavuttaa, minkälaisia erityiskysymyksiä on, mihin halutaan vastauksia, että meillä on yhteinen ymmärrys siitä, miten edetä. Meidän konseptissa ja tässä meidän arviointimallissa me lähdetään liikkeelle sähköisellä itsearvioinnilla, johon tässä kuntaomisteisessa yhtiössä yleensä osa vastaa ja osallistuu sekä hallituksen jäsenet että johtoryhmän jäsenet. Ja olennaista tässä me tarkastellaan myös sitä, että miten
minkälainen yhteinen ymmärrys, tilannekuva johdolla ja hallituksella on näistä erilaisista asioista. Sen jälkeen, kun sähköinen nämä tulokset on valmistunut, ne toki lähetetään kaikille osallistujille. Siihen perehtyy meidän partnerit, jotka sitten käy haastattelut kaikkien hallituksen jäsenten kanssa, tyypillisesti myös johtoryhmän jäsenten kanssa, mutta tässä vaiheessa tulee myös omistajapään edustajat mukaan. Ja se on todella arvokasta ja tärkeää. Ja tämä haastatteluvaihe on oikeastaan koko arvioinnin semmoinen ydin ja erityisen tärkeä vaihe. Sieltä tulee sitä syvä luotaavaa tietoa asioista. Ja siinä toki käytetään pohjalla sitä itsearvioinnin tuloksia, mutta myös pystytään nostamaan sitten erilaisia kysymyksiä asioita esiin. Tulokset käydään aina läpi tämmöisessä tuloskatselmuspalaverissa, on aina omistajapään edustaja, hallituksen puheenjohtaja ja toimitusjohtaja. Keskustellaan johtopäätöksistä, suosituksista, mitä sieltä on tullut ja minkälaisia asioita, mihin haluttaisiin kiinnittää huomiota, kehittämisen kohteita ja mahdollisesti myös toki vahvuuksia. Ja lopuksi nämä tullaan aina purkamaan tyypillisesti hallituksen kokoukseen keskustelemaan, jos jokaisella on mahdollisuus sitten ottaa keskusteluun, osallistua keskusteluun. Me tarjotaan kuntayhtiöille myös itsearvikonseptia, koska tällaista syväanalyysiä ei kannata tehdä ihan joka vuosi, mutta sitten tuloksia ja toimenpiteitä toki pitää seurata säännöllisesti ja myös itsearviointityökalun avulla. Ja tämä on myös nyt se konsepti, mitä me ollaan tehty Turun kaupungin konserniyhtiöille, erityisesti esimerkiksi sinne Turun satamalle. Me ollaan tehty tämä samanlainen tällä konseptilla myös Pirkanmaan Voimialle, josta kohta me kuulemme tarkemmin. Ja kun lähdetään tekemään, me ollaan tämä aamun ohjelma nyt haluttu suunnitella niin ja rakentaa niin, että kun lähdetään tekemään tällaista arviointia, niin mitä se tarkoittaa, että se on katsotaan sitä eri näkökulmista. Eli kun lähdetään tekemään arviointia, niin mitä se tarkoittaa omistajapään kannalta, mitä se tarkoittaa hallituksen näkökulmasta ja mitä se tarkoittaa johdon näkökulmasta ja miten se arviointi voi hyödyntää kaikkia näitä eri rooleissa toimivia henkilöitä. Hyvää huomenta tosiaan Brysselistä ja toivottavasti yhteys toimii on Europarlamentin koneella ja nämä ovat sanotaan tietoyhteiskuntakehityksessä vähän jäljessä suomalaista keskimääräistä yrityselämän tasoa, joten toivottavasti yhteys toimii. Mä oon tässä keskustelussa nyt satamahallituksen puheenjohtajaominaisuudessa Turusta ja siinä roolissa niin me tosiaan teidän palveluja olemme käyttäneet ja voisin sanoa muutaman sanan niin kuin Turun sataman asemasta Turun kaupunkikonsernissa, joka kuvaa sitä, että minkälaisten asioiden parissa me työskennellään ja sitten toisaalta sitä, että miksi tällainen omistajan johdon ja hallituksen välinen yhteistyö on erityisen tärkeää. Ja mä luulen, että se pätee aika moniin läsnäolijoihin ja kuulijoihin siinä mielessä, että kunnallisyhtiöillä on hyvin samantyyppisiä kysymyksiä ja toimialoista riippumatta. Itse olen aikaisemmin ollut myös Turku Energiahallituksen jäsen ja sanoisin, että niin kuin rakenne ja omistajuus ja kustannus kysymykset on niin kuin samantyyppisiä. Eli kaupunki- ja kuntakonserneille on aika tyypillistä, että meillä on niin kuin aika isoja yhtiöitä, joilla on omalla sektorillaan hyvin merkittävä vähintään alueellinen tehtävä, niin myös Turun satamalla. Eli me ollaan merkittävä toimija satama-alalla koko meidän Lounais-Suomen alueella ja sen lisäksi tietenkin valtakunnallisesti. Ja korona-aikanakin tietysti satamien rooli korostui ihan huoltovarmuuskysymyksenä, eli liikenteen yhteydet piti toimia Ruotsiin myös huoltovarmuusnäkökulmasta näinä aikoina, ja Turun satamalla oli siinäkin merkitystä, koska meidän rahtiyhteydet, Viking Linein ja Tallink Siljan yhteydet Tukholmaan on siinä myös keskeisiä. Eli voi sanoa, että toimitaan niin kuin logistisesti tärkeällä alalla, johon konsernilla on iso intressi varmistaa koko seudun elinkeinoelämän kannalta, että satama toimii. Ja sitten toisaalta voi sanoa myös näin, että niin kun se vaikutus on aika iso valtakunnallisesti, joten johtamisjärjestelmien pitää olla aika hyvin kunnossa. Sitten miettii satamatoimialaa, niin satamahan toimii Turussa niin kun myös matkailun kannalta hyvin keskeisesti. Meillä on aika iso tämä henkilömatkaliikenne, puhutaan 3 miljoonasta matkustajasta normaalivuosina vuosittain.
Eli toisin sanoen se, että meille me ollaan niin kuin sekä portti Turkuun sisälle että sitten ulos ja varsinkin sinne Tukholman suuntaan niin hyvin keskeinen sisääntulo ja ulosmenoväylä koko Suomelle, niin tällaisessa tilanteessa tietenkin sataman rooli kaupunkikonsernissa on, niin kuin, on tärkeä myös matkailun edistämisen kannalta. Sen lisäksi, että elinkeinoelämälle tietenkin on iso vaikutus sillä rahdilla, mutta myös sillä henkilöliikenteellä, virkistysmahdollisuuksilla, mitä tämmöinen yhteys tuo. Ja sitten voi sanoa myös sen, että kun Turun satama sijaitsee Turun Aurajokisuun varrella keskeisellä sijainnilla, ja Turun kaupunki laajentaa kaavoitustaan sinne, Jarkko voi kertoa, niin silloin kun tehdään satamaan liittyviä päätöksiä, ja me ollaan nyt tekemässä isoa terminaaliinvestointia, eli me ollaan rakentamassa omaa terminaalirakennusta, jos tulee meidän niin kuin lippulaiva meidän matkustajaliikenteelle, ja samalla sen rahdin pitää kulkea hyvin sujuvasti sieltä, kun puhutaan näistä reittilaivayhteyksistä, niin se on myös yhä kasvavammin osa kaupunkirakennetta ja kaupunki tulee lähemmäs satamaa. Se on kaupungin etu, että sinne kaavoitetaan lisää asukkaita, koska ihmiset haluaa asua merenrannalla, joenrannalla ja sitten toisaalta satamaan tulevat matkustajat pääsevät palvelujen ääreen jatkossa huomattavasti tiiviimmin. Ja samalla me myös mietitään sitä niin kuin rakenteen kehittämistä, eli meillä on junayhteys ja sitten jatkossa mahdollisesti pikaraitiotie yhteys keskustaan sataman kautta. Joten mä sanoin nämä asiat sen takia taustaksi. Mä sanoisin, että energiayhtiöillä on samantyyppisiä linkkejä eri tavoin kaupungin ja kuntakonsernin kokonaisuuteen, mutta et niin kuin satamakaltainen toimija, niin meidän merkitys on aika iso koko kaupunkikonsernin kannalta. Ja sitten sanotaan, että niin kuin sataman hallituksena, kun me tehdään päätöksiä, niin meidän pitää tietenkin osakeyhtiölain mukaan miettiä sataman etua, mutta meidän pitää tunnistaa myös laajempi alueellinen tarve ja meidän rooli osana tätä konsernia. Ja myös osana konsernia me voidaan tehdä sellaisia päätöksiä, mitä tämän kokoinen yhtiö ei yksinään voisi tehdä. Eli tämä terminaalihanke on satamalle tärkeä, se on asia, mitä me haluamme tehdä, mutta sen mittaluokka on sellainen, että meidän pitää tietenkin sitouttaa omistaja siihen. Omistaja on mukana siihen liittyvissä talousjärjestelyissä ja omistajalla eli kaupungilla on intressi myös sitten yhdistää tätä investointia siihen, että kaupunki laajenee ja kaavoittaa sataman alueelle, jolloin se niin kuin talousnäkökulma siitä, että miten tästä tulee kannattava investointi, niin siinä on konsernin näkökulma, siinä on yhtiön näkökulma, siinä on meidän asiakkaiden näkökulma ja hyvään johtamiseen tietysti nyt sitten tämän tyyppisessä tilanteessa, missä toimitaan aika monimutkaisessa maastossa, niin kuuluu niin kuin operatiivisen johdon, hallituksen ja kaupungin saumaton yhteistyö. Ja tähän me ollaan käytetty Boardmanin palveluita ja voin sanoa, että se miten meidän johtamisjärjestelmä on viime vuosina kehitetty, niin siitä on ollut merkittävää apua. Me ollaan pohdittu niin kuin sitä, että mikä on hallituksen rooli. Sanotaanko näin, että se on aika hyvin ollut meillä hanskassa jo aikaisemminkin, eli me ollaan yritetty siirtyä jo noin 10 vuoden aikana tässä osakeyhtiömaailmassa irti sellaisesta vanhaa ajan kunnallisen liikelaitoksen roolista, jossa me pyritään toimimaan osakeyhtiölain mukaisesti ja tekemään hallituksessa päätöksiä irti vaikka puoluepoliittisista intresseistä. Se ei ole aina kunnallisyhtiöissä kovin helppoa, mutta meidän hallituksen jäsenet on tämän näkökulman kyllä hyvin oppineet. Ja me toimitaan niin kuin hallituksessa niin kuin luottamuksellisessa yhteisössä, jossa hallituksen kokouksissa pyritään käymään kaikki näkökulmat läpi avoimesti ja sitten yhdessä ratkomaan niitä toimivan johdon kanssa, jottei niin kuin tule sellaista asetelmaa, että yhtiö siirtyy osaksi jotain kunnallispolitiikan muita jännitteitä, vaan että me halutaan pitää yhtiö irti sellaisesta asetelmasta, jossa tämmöisiä niin kuin tarpeettomia puoluepoliittisia jännitteitä esimerkiksi siirtyy yhtiöön. Tämän tyyppisessä toiminnassa hallituksen jäsenten ja hallituksen roolituksessa, niin tietenkin tällaisesta ulkoisesta arvioinnistakin on hyötyä, jolloin jäsenet voivat itse miettiä omaa roolia, että mikä mun rooli tässä on. Hallitus yhdessä voi miettiä omaa rooliaan ja kehittää sitä toimintaansa, jotta sitten palvellaan sitä konsernin laajaa intressiä mahdollisimman hyvin. Toinen näkökulma, mistä tästä on hyötyä, on tietenkin
hallituksen ja operatiivisen johdon välinen yhteistyö. Tässäkin kunnallisissa yhtiöissä on ehkä historiallisesti niin kuin ollut vaikea hahmottaa, mikä on hallituksen ja operatiivisen johdon välinen rajaviiva, koska liikelaitoksissa niin on ollut tämmöistä niin kuin lautakuntamaista työskentelykulttuuria, jossa sitten niin kuin hallituksen jäsenet ovat voineet mennä aika syvällekin operatiivisiin kysymyksiin. Ja mä oon itse halunnut tehdä sen selväksi, että me ei niin kuin ratkota ohi operatiivisen johdon heidän vastuullaan olevia kysymyksiä, mutta samaan aikaan me ei väistetä meidän vastuuta siitä, että me viime kädessä olemme aika merkittävästikin henkilökohtaisestikin taloudellisessa vastuussa niistä päätöksistä, mitä yhtiössä tehdään. Mutta hallituksen pitää luottaa operatiiviseen johtoon, samaan aikaan operatiivisen johdon pitää kyetä raportoimaan ennakoivasti, johdonmukaisesti ja riittävällä niin kuin tämmöisellä laajuudella hallitusta niin, että se luottamus on sit niin kuin myös ansaittu. Ja tähän liittyen prosesseja me ollaan kehitetty niin, että se ei ole vain toimitusjohtaja, vaan myös koko johtoryhmä, joka käy hallituksen kokouksissa säännöllisesti, ja että meillä on myös sitten, varsinkin mulla hallituksen puheenjohtajana, yhteys koko johtoryhmään, samalla kun varmistetaan, että asiat menee tavallaan niin kuin toimitusjohtaja vetoisesti niin, että hän vetää johtoryhmää, minä en vedä johtoryhmää, mutta samaan aikaan, että meillä on mahdollisimman laaja tieto siitä, että johtoryhmän jäsenet kokee, että he on tärkeä osa yhteisöä ja he on myös hallitusvuorovaikutuksessa mukana. Tätä on kehitetty. Ja sitten Jarkko Virtanen varmasti kaupungin puolelta seuraavaksi menee syvemmälle siihen niin kuin kaupungin näkökulmaan, mutta sanoisin, että kun mä kuvailin tässä niin kuin tätä meidän roolia osana Turun kaupunkikonsernia, ja tämä on varmasti monille teille tuttu, koska energiayhtiöt on aivan hirvittävän tärkeitä kaupungin ja alueen kannalta, niin meillä on tietysti tärkeä tiivis vuoropuhelu omistajaan. Hallituksen jäsenä me voidaan myös välillä haastaa omistajaa tai herättää omistajaa näkemään se meidän toimialan tärkeä rooli Turun kaupungille, mutta myös varmistaa, että kaupunki on niin kuin tietoinen asioista, mitä me halutaan tehdä, ja että me ollaan tietoisia asioista, mitkä on laajemman kaupungin kehityksen mukaisia. Sen vuoropuhelun pitää olla tiivistä sekä niihin henkilöihin, jotka siellä suoraan vastaa meihin liittyvistä asioista, mutta myös sitten ylimpään johtoon, eli pormestariin ja pormestaristoon Turun tapauksessa. Ja mä voin sanoa, että tämän prosessin seurauksena, kun me ollaan tätä arviointia ja näitä haastatteluja tehty, niin se, mitä me ollaan parannettu, että sanotaanko, että meillä on ollut aika hyvä hallitustyöskentely, aika hyvä operatiivisen johdon työskentely ja aika hyvä niin kuin omistajaohjauksen periaatteet, mutta että juuri nämä linkit näiden kolmen eri toiminnan välillä, että ne saa niin kuin arjessa sujuviksi ja niihin tulee niin kuin rakenteellisesti niin kuin tukevia menettelyjä, että ne ei ole vain henkilökohtaisista suhteista kiinni, niin se on tässä niin kuin huomattavasti vahvistunut. Ja sitten semmoinen pitemmän aikavälin strateginen kehittäminen, ei katsota vaan seuraavaa vuotta, vaan 5 vuotta, 10 vuotta eteenpäin, mietitään yhtiön vision ja strategian kannalta asioita tässä vuoropuhelussa, ja sitten otetaan nämä kaikki kolme tahoa siihen, niin näissä kaikissa tästä arvioinnista on ollut apua. Tämä oli se, mitä mä ajattelin sanoa, ja siirrän pallon sitten Jarkolle. Kiitoksia ja hyvää huomenta kaikille, ja tuossa on jo oikeastaan spiikattu sisään sitä, mistä on kysymys ja miltä tämä näyttää, tämä kokonaisuus yhtiön näkökulmasta. Ja mä avaan hieman sitä, miltä tämä näyttää nyt kaupunkikonsernin näkökulmasta omistajan puolelta. Mä olen itse ollut aika pitkään vastuussa näistä konserniin liittyvistä kysymyksistä. Tällä hetkellä 3. vuotta omistajaohjausjohtajana, sitä ennen 17 vuotta apulaiskaupunginjohtajana, ja tässä 20 vuoden aikanakin on aika monta muutosta ja tehostamistoimenpidettä tullut, mutta tosiasiallinen tarve tähän ohjauksen tehostamiseen on tullut oikeastaan vasta nyt tuon sosiaali- ja terveystoimen siirtymisen jälkeen, eli käytännössä triggerinä koko tämän tyyppiselle laajalle johtamisjärjestelmän tarkastelulle on se, että meillä hyvinvointialueiden alkaessa kaupungin liikevaihdosta käytännössä putosi 49%, ja tällä hetkellä meillä koko konsernin tuloista noin puolet tulee meillä konsernin yhteisöjen kautta, noin puolet emokaupungin kautta verotuloina
verotuloina ja valtionosuuksina, eli tämä on tasoittunut tämä tilanne huomattavasti, ja konsernimaisen toiminnan painopiste on noussut samanaikaisesti merkittävästi. Yli puolet esimerkiksi investoinneista tapahtuu konsernissa, ja sen vuoksi ei ole millään lailla yhdentekevää se, millä tavalla tätä konserninmaista ajattelua eteenpäin viedään. Tässä aiemmin tuli jo kysymyksessäkin esiin se, että itse asiassa konsernin johtamisen keskeinen tällainen juridinen dilemma on kuntalain ja osakeyhtiölain välinen ristiriidan sovittaminen. Ja vaikka mä puhun konsernin johtamisesta, niin hienompaa olisi tietysti puhua omistajaohjauksesta, kuten mulla tämä virkanimikekin on. Konsernin johtaminen sinänsä on aika vaikeasti hallittava rajapinta tuossa noiden lakien rajapinnassa, mutta käytännössä tämä konsernin johtaminen on kuitenkin terminä sellainen, jota meidän tulisi käyttää siinä mielessä, että kysymys on tässäkin työssä johtamisjärjestelmän kehittämisestä. Eli painopiste on tämän hyvinvointialuemuutoksen seurauksena kääntynyt siten, että tällainen aikaisemmin vallitseva kunnan hallinnollisbyrokraattinen johtamisjärjestelmä on siirtymässä painopisteestä kohti tähän omistajaohjaukseen liittyvään konsernin johtamisjärjestelmään. Ja sen vuoksi tämän konsernin johtamisjärjestelmän optimointi nousee huomattavasti tärkeämpään tilanteeseen kuin aiemmin. Perinteisesti meillä Turussa ainakin yhtiöt ja hallitukset ovat tehneet erilaisia itsearvioita vuosittain, ainakin parinkymmenen vuoden ajan, mutta tämä toimintapainopisteen muutos on johtanut siihen, että me on havaittu, että yksin hallituksen itsearviointi ei tuota sitä lisäarvoa, mitä omistaja toivoo tästä johtamisketjusta muodostuvan. Eli tämä uudenlainen ajattelutapa, jossa samanaikaisesti tarkastetaan koko tätä johtoketjua, omistajan rajapintaa, hallitusrajapintaa ja yhtiön johdon rajapintaa, on se kokonaisuus, jolla me varmistetaan se, että omistajan tahtotila yhtiölle toteutettavaksi ja yhtiön toteuttava tahtotila taas omistajalle, niin kulkee tässä johtamisjärjestelmässä kivuttomasti ja siellä ei muodostu kipupisteitä. Oleellista on se, että ensin pystytään muodostamaan yhteinen tilannekuva siitä, mikä yrityksen tilanne on ja mistä kokonaisuudessa on kysymys, millä tavalla tämä hallinnonjärjestelmä toimii, millä tavalla vuorovaikutus toimii. Tämä yhteinen tilannekuva käytännössä muodostuu siten, että johtoryhmä muodostaa oman tilannekuvansa, hallitus muodostaa oman tilannekuvansa ja omistaja muodostaa oman tilannekuvansa. Ja sen jälkeen näistä sovitetaan näitä tarkastelukulmia, eri näkökulmia yhteen. Ja tavoitteena on se, että näistä muodostuu tavallaan synteesi ja yhtenäinen tilannekuva siitä, että millä tavalla järjestelmä tällä hetkellä toimii ja missä sen järjestelmän kipupisteet on ja minkälaisia toimenpiteitä voitaisiin tehdä tämän johtamisjärjestelmän toimivuuden parantamiseksi. Meillähän on aika paljon kuntayhteistyötä ja me benchmarkataan toinen toistemme käytäntöjä. Meillä on best practice-malleja ja muita tämän tyyppisiä kokonaisuuksia, jolla yhteistyötä ja sitä kautta tätä kehitystyötä on tehty vuosien ajan. Mutta tässä on oleellista se, että nämä toimintamallit on hieman erilaisia. Eli tässä tarkastelussa täytyy huomioida se, että vaikka kaupungit vertailevat mallejaan horisontaalisesti, niin käytännössä nämä kaupunkikohtaiset erot kuitenkin vaikuttaa niin merkittävästi, että suoraan tästä leikkaa liimaa menetelmällä ei pysty löytämään niitä kipupisteitä, joihin kiinnittämällä huomiota voitaisiin saada tässä panostuotosnäkökulmasta paras mahdollinen hyöty. Tätä ei voi myöskään toteuttaa niin, että meillä on erityyppisiä yhtiöitä.
Eli Turun kaupunkihan on tällä hetkellä tehnyt näissä strategisissa yhtiöissä, tavoitteena on edelleen laajentaa, me on lähdetty kaikkein kriittisimmistä, eli Turku Energia, Turun satamat, Turun vuokratalot, jotka on toiminnallisesti taloudellisesti kaikkein kriittisimpiä, eli käynnistetään täältä strategisten yhtiöiden puolelta, mutta tämä on käytävä joka tapauksessa yhtiö yhtiöltä läpi. Eli ne korjaavat ja tehostavat toimenpiteet, joita tehdään yhdessä yhtiössä, eivät ole välttämättä samoja toimenpiteitä, joita joudutaan tekemään toisessa yhtiössä. Eli sen takia käytännössä tämä on vietävä läpi kaupunkikohtaisesti ja myöskin yrityskohtaisesti, jos halutaan saada tässä toiminnan kannalta parhaat mahdolliset toimenpiteet toteutettavaksi. No, tämä johtuu siitä, tämä tavallaan niin kuin monistamattomuus tässä, eli tätä ei voi monistaa, johtuu siitä, että tämä tarkastelu on laaja-alainen. Eli samanaikaisesti tarkastellaan management-näkökulmasta tämän prosessin toimivuutta ihan siitä, että millä tavalla muotoprosessi toimii, millä tavalla tämä vertikaalinen yhteys omistaja, hallitus, johtoryhmän tasossa toimii, ja millä tavalla toimii vuorovaikutus prosesseina. Tämä muodostaa yhden kulman. Ja nämä prosessitkin on tietyllä tavalla hieman erilaisia eri kaupungeissa. Tietysti Turun kaupungissa identtinen prosessi yhtiöiden kanssa. Mutta se, mikä ei ole identtistä, on se, että tähän tulee mukaan leadership-näkökulma. Eli siellä prosesseissa on aina mukana ihmiset. Siellä on ihmiset kaupunkiomistajan puolella. Yhtiöiden hallituksissa on hyvin suuri joukko erilaisia ihmisiä, usein poliittisella mekanismilla valikoituneita ihmisiä. Ja sitten on yhtiöiden johtoryhmät, joissa on myöskin sen yhtiön substanssiammattilaisia ihmisinä. Ja viime kädessä tällä tarkastelulla pyritään saavuttamaan tilanne, jossa meillä on toimiva prosessi ja ne ihmiset toimivat siinä prosessissa mahdollisimman hyvin tuottaa lisäarvoa sille kokonaisuudelle. Ja niin, että tämä toiminta tapahtuu paitsi yksilötasolla, yksittäisten hallituksen jäsenten tasolla, mutta myöskin niin, että koalitiot toimivat. Ja tältä osin on aika oleellista se, että mitä me tällä tavoitellaan. Eli yksi tavoite on se, että me muodostetaan tilannekuva siitä, millaisia osaamisen täydennystarpeita tässä on tässä koko ketjussa yksittäisten henkilöiden osalta ja millaisilla periaatteilla sitten tätä osaamista tullaan kehittämään. Ja käytännössä tämä on oikeastaan alku, eli tämä ensimmäinen vaihe, jossa käydään läpi syvä analyysin näkökulmasta ja tehdään tarvittavat toimenpiteet, johtaa sitten jatkuvan kehittämisen työhön. Ja tämä aikaisemmin perinteinen hallituksen itsearvio on jatkossa sitä jatkuvan kehittämisen periaatetta, jolla hallitus kuitenkin koko ajan kehittää toimintaansa ja kehittää samallaan suhdettaan sinne yrityksen johtoon ja omistajan suuntaan. Meillä jo kuitenkin vaihtuvuus yhtiöhallituksissa aika usein kuntayhtiöissä liittyy kuntavaaliaikatauluihin, jolloin käytännössä tämä vaihtuvuus tarkoittaa, että toimivassakin prosessissa henkilöt vaihtuvat ja siinä tilanteessa, kun henkilöt vaihtuvat, pitää katsoa, että koalitio on edelleen toimiva. Ja oleellista tässä oikeastaan on tässä tarkastelussa vielä se, että tämän tarkastelun ja analyysin tästä toimivuudesta ja toimenpideehdotuksesta tekee ulkopuolinen riippumaton asiantuntijataho. Koska silloin, kun tarkastellaan prosesseja, niin tilanne on aika helppo. Sieltä voidaan löytää kipupisteitä ja muuttaa prosesseja. Mutta etenkin analyysi, joka menee kompetenssitasoille, menee siihen, että toimiiko tämä koalitio, jos ei toimi, niin mistä syystä se ei toimi. Niin tätä on aika vaikea tehdä siellä omalla työllä, vaan käytännössä tässä tulee juuri tämä ulkopuolisen asiantuntijan analyysi arvoon arvaamattomaan. Vähän voisi sanoa, että on hyvä, että meillä on ulkopuolinen asiantuntija, joka uskaltaa sanoa myöskin mahdolliset kipupisteet sieltä. Ja
Omistajan näkökulmastahan tämä tarkoittaa tietysti sitä, että yhtiön hallitus huolehtii omasta kouluttautumisestaan ja yhdessä operatiivisen johdon kanssa sitten yksittäisten henkilöiden kouluttamisesta. Kaupunki suosittelee tietenkin mahdollisimman pitkälle menevää koulutusta tuolla yhtiötasolla toteutettavaksi, mutta käytännössä siinä on toimivalta yhtiöllä. Kaupungille oikeastaan tässä kompetenssikartoituksessa olennaista on se, että me pystytään arvioimaan, ovatko nämä hallituskoalitiot toimivia. Ja tässä oikeastaan tulee paine suoraan säädösympäristössä, että kuntalakihan edellyttää tällä hetkellä, että hallituksen jäsenellä tulee olla riittävä liiketoiminnan tai toimialan asiantuntemus. Lain taustateksteissä kyllä todetaan, että hallituksen jäseniä ei arvioida tämän kompetenssinäkökulman osalta yksittäisenä hallituksen jäsenenä, vaan hallituksen kompetenssia arvioidaan kokonaisuutena. Mutta se, että hallituksesta muodostuu tämän tyyppinen kompetenssi läpileikkaus, niin helpottaa kyllä sitten kuntavaaleissa sitä keskustelua, jossa esitetään toivomuksia, minkä tyyppistä osaamista mihinkin hallitukseen, minkä tyyppisiä toimintoja mihinkin hallitukseen tultaisiin niin kuin kohdentamaan, jotta me pystytään sitten kuntavaalien jälkeen turvaamaan tehokkaasti se yrityksen toiminta ja sitten kuntakonsernin toiminta sekä kompetenssien tasolta että sitten tämän koalition johtoryhmä ja omistajasuhteen tasolta. Eli tällä tulee olemaan vaikutusta siihen tilanteeseen, kun seuraavia hallituksia asetetaan ja niihin tehdään analyysiä siitä, millä tavalla turvataan riittävä vaihtuvuus, mutta myöskin corporate memory liittävä pysyvyys siellä tämän toiminnan jatkuvuuden turvaamiseksi. Mutta tämän tyyppinen omistajanäkökulma tämän kokonaisuuden läpi vietti. Kiitoksia. Hienoa. Kiitos Jarkko. Se miten sä sanotat näitä asioita on kyllä hyvin niin kuin to the point niin kuin siihen fokukseen ja hyvin selkeä, että mikä siellä on taustalla ja miksi tätä tehdään ja mitä te sillä haette. Nyt meillä olisi ihan yhteen kysymykseen aikaa. Onko siellä linjoilla jollain, joka haluaisi kysyä jotakin Jarkolta? Mua kiinnostaa toki se, että miten se niin kuin kiteyttäisi, jos ajatellaan kuulijoita tuolla linjoilla ja joku pohtii, että kannattaako, mitä pitäisi tehdä ja miten lähteä. Mikä on se kaikista keskeisin asia, kun lähdetään miettimään, mitä tulisi ottaa huomioon, kun pohditaan tämmöiseen prosessiin lähtemistä? Ihan lyhyesti ja sitten näin Esan puheenvuoron. Ensimmäisenä tulee tehdä linjaus siitä, että mitkä on sellaisia strategisia yhteisöjä, joista tämä tulee aloittaa. Eli meillä Turun kaupungissakin meillä on 70 operatiivista yhteisöä, 24 strategista yhteisöä, ja on aivan päivän selvää, että koko järjestelmä tukkeutuu, jos tätä viedään läpi laajassa kokonaisuudessa. Tunnistetaan sieltä ne strategiset yhteydet, joilla on siihen kuntakonserniin kaikista suurin merkitys, ja samalla ehkä tunnistetaan aiemmin niitä kipupisteitä, joihin haluttaisiin puuttua, koska tämä on tietyllä tavalla diplomaattinen tapa myöskin puuttua niihin mahdollisiin kipupisteisiin, joita siellä on havaittu olevan. Eli tunnistetut ongelmat ja tunnistetut strategiset yhteydet. Hienoa. Kiitos Jarkko. Tämä oli erittäin valaisevaa ja hyvä puheenvuoro. Nyt me mennään eteenpäin. Meillä on vielä yksi puhuja vieras siellä. Eli nyt siirrytään OHJ-ketjussa sinne operatiiviseen johtoon. Ja miltä näyttää arviointi toimitusjohtajan näkökulmasta ja mitä se Esa sinun työhösi on tuonut? Kiitos Hanna-Mari. Tosi hienoa olla mukana tässä webinaarissa. Vaikuttaa siltä, että Turussa asiat on pohdittu vähän samalla tavalla kuin Tampereella. Eli mä tuon tässä nyt tämmöisen pirkanmaalaisen näkemyksen tähän johdon näkökulmasta. Eli meillä tämä ehkä kohta, missä tähän arviointiin sitten päädyttiin, niin oli tämmöisen muutoksen tukemisen kohta. Eli voitaisiin mennä siihen taustaan. Eli mä tosiaan olen tässä ollut Pirkanmaan Voimien toimitusjohtaja yhtiön aloittamisesta
2019 alusta lähtien, ja Tampereella perinteisesti on näitä OHJ-arviointeja merkittävimmillä yhtiöillä vähän niin kuin Turussakin toteutettu, ja se, niin kuin tuossa aikaisemmissa puheenvuorossa hyvin tuotiin esiin, niin se mitä tässä haetaan, niin se katsotaan, että se ketju toimii, ja sitten tuodaan esiin niitä vahvuuksia ja mahdollisia heikkouksia, ja tarvittaessa sitten on mahdollisuus niihin reagoida ja kehittää toimintaa. Kehittäminen on tietysti se peruslähtökohta. Meillä tosiaan Pirkanmaan Voimia, suhteellisen nuori yhtiö, 2019 aloittanut, kuitenkin saman tien Tampereen konsernin suurin yhtiö henkilömäärältään mitattuna, eli heti starttivaiheessa meille siirtyi Tampereen kaupungilta ja Pirkanmaan sairaanhoitopiiriltä yli 700 ihmistä, ja sinne ateria- ja puhtauspalveluun, niin kuin kuvasta näkyy, ja palveluita tuotetaan, mutta alusta lähtien tietysti oli selvää, että toiminta tulee muuttumaan, koska niin kuin edellisessä Jarkkokin kuvasi, niin sote-uudistus oli siellä ovella, ja meillä oli muitakin uudistuksia tässä, isoja uudistuksia tehtävänä, niin meille tämä arvioinnin ajankohta sitten toteutui tuonne vuodelle 2021 varmistaakseen sitten näiden isojen muutosten onnistumisen myöskin niin kuin johdon näkökulmasta. Ja meillä oli hyvä kuntatiimi tässä Boardmanilta toteuttamassa tätä arviointia, eli Jussi Marketta ja Tom oli hyvin, hyvin kartalla siitä, että missä niin kuin mennään, ja saatiin mahtavaa yhteistyötä aikaiseksi keskusteluissa sitten, kun analyysivaihe oli tehty. Me voitaisiin mennä siihen muutokseen, eli mikä se taustasyy oikeastaan oli. Niin kuin sanoin tuossa, niin me aloitettiin aika isokokoisena yrityksenä, eli heti yli 60 miljoonaa euroa liikevaihtoja, yli 700 ihmistä. Kuitenkin toimialueena varsin pieni, eli muutaman sairaanhoitopiirille ja muutaman kunnan alueelle tuotettiin palveluita. Saatiin perintönä hyvin raskas vanha tuotantokeittiö verkosto vielä sieltä sitten, joka sitten sekä niin kuin teknisessä mielessä että sitten myöskin toiminnallisesti kaipas uudistusta. Ja sittenhän tässä samanaikaisesti, kun me oltiin sitä uudistusta suunniteltu sinne tuotantoverkkoratkaisuun, niin tämä hyvinvointialuekuvio tässä varmistui, ja lähdettiin sitten vuoteen 2022 siitä näkökulmasta, että valmistaudutaan ottamaan haltuun 16 kunnan alueelta Pirkanmaan hyvinvointialueen ateria- ja puhtauspalvelua, mikä noin liikevaihdollisesti toisi noin 25 miljoonaa lisää, eli kertaluokkaa aika iso hyppäys, samoin myöskin toimialueena, eli muutaman kunnan alueelta lähes koko Pirkanmaan alueelle toimimaan, ja sitä kautta myöskin sitten paljon uusia työntekijöitä tähän Voimian perheeseen. Mutta tämä toinen muutos, tai jos tämä hyvinvointialuemuutos on kaikille tuttu, niin tämä toinen muutos, niin me voidaan ehkä sitä alustaa pikkasen nyt sitten videon kautta. Eli tuossa oli, toivottavasti se pyöri kaikilla pätkimättä, niin siinä oli meidän keskeinen muutos tässä liiketoimintamallin uudistamisessa. Laitatko Julia vielä sen esityksen sinne pyörimään?
Eli tosiaan ajatuksena oli tässä se, että kun pitkään oli sitä tuotantoverkkoa koettu niin kuin raskaana investointikohteena, eli paljon oli tuotantokeittiöitä yli 30, niin lähdettiin kehittämään sitten tämmöistä, voi sanoa ehkä suomalaista jopa innovaatio siihen, että miten voidaan uudistaa tehokkaaksi, ekologiseksi ja sitten myöskin asiakkaan näkökulmasta eri vaihtoehtoja tarjoavaksi kokonaisuudeksi. Siitä syntyi sitten tämmöinen voimien pata-konsepti, joka käytännössä nyt siis tällä, jos mietitään, että miten se toimii, niin se keskittää kaiken tämän tekemisen. Eli niin kuin tuossa todettiin, niin 33 000 ateriaa, jotka siellä sitten 150 kohteessa syödään, ja toi määrä valmistetaan alle 20 henkilöllä, ja siinä on sitten vielä asiakkaalla mahdollisuus valinnanvaraan, eli myöskin vähän sitä ajatusta, että aina se oletusruokalista ei ole se, mitä syödään, vaan myös asiakas voi valita, mitä haluaa tilata, sekä tietysti sitten nämä ekologiset asiat, eli siinä on huomioitu kaikki mahdollisuudet. Yksi sellainen merkittävä seikka, se niin kuin vanhaan ajattelumalliin tietysti on se, että esimerkiksi tuo logistiikka puolittu sillä, että tuota lähtee sitten kaikki niihin 150 kohteeseen, niin ruuasta ja maidosta ja leivästä ja liittyen myös työvaatteet ja kaikki muut, ja sehän tarkoittaa sitten sitä, että logistiikkaa sinne kohteisiin menee noin puolet vähemmän mitä aikaisemmin. Eli otimme huomioon tässä myöskin merkittävästi tätä niin kuin ekologista näkökulmaa. Tämä oli tosi iso muutos meille, tämä 22, ja nyt jos me mennään tuossa kuvassa eteenpäin, niin käytännössä me ollaan tällaisessa tilanteessa, että nyt vuoden 23 osalta niin tosiaan aika iso loikka sinne liikevaihtoon ja mä tullut omistajiakin matkassa lisää ja uusia asiakkaita. Tuossa äsken kerrottiin, että 33 000 ateriaa ihan päivässä siellä, noin 12 miljoonaa ateriaa on keskitetty sinne yhteen pisteeseen, ja sitten toi sote-puoli on vielä tuolla se pari miljoonaa ateriaa vähän hajautuneena, ei ole vielä sitä päästy eteenpäin viemään. Mut toiminta on tosiaan laajentunut tänne Pirkanmaan alueelle, ja nyt voimialaisia on yli 1000 henkeä ja 16 kunnan alueella tehdään hommia, eikä tehdä kaikkia itse, että meidän ostot on kuitenkin melkein 40 miljoonaa euroa, että me ollaan vahvasti ajateltu sen niin, että myöskin tämä yrityskumppanilla on tässä mahdollisuus toimia yhdessä in-house-yhtiön kanssa. Mutta mitä tämä nyt sitten tämä arviointi toi tähän meidän valmisteluun, kuten huomasitte, niin se muutos oli aika iso, niin jos mennään siihen hyötyihin ja nostoihin siihen, että miten mä näen tämän niin kuin johdon näkökulmasta, niin jos me otetaan sieltä ensimmäinen kohta, eli tämä toteutustapa, mä tykkäsin tosi paljon siis siitä, että se on sinällään niin kuin nopea ja se ei vie tolkuttoman paljon aikaa yhdeltä ihmiseltä, mutta sitten se kokonaisuus on kuitenkin äärettömän syvällinen, eli niin kuin tuossa aikaisemminkin tuli todettua, niin mun mielestä se ulkopuolisen näkemyksen tuominen, varsinkin tällaisella muutoshetkellä, on niin kuin hyvää kyseenalaistamista, eli se pistää johdon hallituksen ja myös omistajan ajattelemaan siitä, että onko kaikki se asia, mitä ollaan nyt tekemässä, niin juuri sitä mitä halutaan. Ja mun mielestä se toinen asia tässä on myöskin se, että johtopäätösten tekeminen tästä analyysistä on äärettömän helppoa, eli tietyllä tavalla niin kuin Jarkko tuossa totesi, että sieltä on aika helppo nähdä myöskin se, että onko niin kuin yksilötasolla haasteita vai tarvitaanko johonkin jotain paikkausta. Ja se tuo myöskin sitten mun mielestä niin kuin tähän tämmöiseen niin kuin perustekemiseen niin kuin yksilötasolla niitä ideoita siitä, että mitä me voidaan sitä johtoryhmän työskentelyä esimerkiksi pienillä stepeillä kehittää. No, yksi keskeinen asia tuli hyvin esiin tuossa Turun päässä myöskin se, että tälleen muutoksen tekemisen näkökulmasta, niin se yhteisen tahtotilan, eli se omistajastrategian, yhtiön strategian ja se johdon niin kuin käsitykset siitä, että mitä tässä nyt ollaan niin kuin tekemässä, niin tämä peilaa ja läpileikkaa käytännössä sen ja varmistaa sen, että se selkänoja sille muutoksen toteutukselle on niin kuin johdon näkökulmasta täysin selvä. Eli sillä tavalla tämä niin kuin, jos minun pitäisi suositella sitä, että koska näitä kannattaa tehdä, niin mun mielestä esimerkiksi tämmöisen muutoksen näkökulmasta niin on juuri se hiukan ennen sitä muutosta, jolloin huomioidaan vielä. Tässä ei kuitenkaan puututa niihin sinällään muutoksen teknisiin, että miten rakennetaan tämmöinen pata ja muu, vaan
vaan tämä on niin kuin siitä, että onko tämä päätöksentekoketju ja nämä valinnat tässä niin kuin oikeita. Sitten seuraava kohta, yksi merkittävä seikka, mikä tuossa myöskin Jarkko taisi mainita se, että ihmiset on tässä keskiössä, mutta me nähdään tietysti ehkä johdon näkökulmasta vielä se, että kun omistajat ja hallitus johtaa niin kuin enemmän asioita, niin me johdossa tietyllä tavalla johdetaan sitä suurta joukkoa ihmisiä, ja tässä on niin kuin oleellista se, mikä myöskin nousi esiin tässä meidän niin kuin arvioinnissa, se keskittyminen niihin ihmisiin, eli siihen strategian jalkauttamiseen ja niiden ihmisten sitouttamiseen siihen tulevaan muutokseen, ja tämä on niin kuin sen onnistumisen näkökulma kokonaisuuden kannalta, niin kuin onnistumista, jos mitataan, niin äärimmäisen tärkeä, ja mä voin sanoa, että me onnistuttiin tässä erittäin hyvin, me käytettiin siihen hirvittävän paljon aikaa ja vaivaa eri tasoilla, mutta se oli sen väärti, ja se todiste on tietyllä tavalla siitä se, että meillä oli jo ennestään tuo meidän yhtiön omistautumisindeksi, jossa mitataan henkilökunnan tyytyväisyyttä, sitoutumista, suositteluhalukkuutta, ylpeyttä siitä omasta tekemisestään, niin se oli jo poikkeuksellisen korkea, eli toimialaan muihin verrattuna, niin se vielä nousi siitä näiden uudistusten jälkeen. Eli tietyllä tavalla se panostaminen siihen kohtaan, mitä nyt tässä niin kuin analyysistä saatiin irti, niin kantoi myöskin hedelmää ja ei tullut sellaista niin kuin tilannetta, kun suuren joukon ihmisten työnkuvat kuitenkin tässä muuttui ja työtä tehtiin vähän eri tavalla, niin ihmiset halusivat ostaa tämän muutoksen positiivisella mielellä, ja se niin kuin näkyy tänä päivänäkin. Sitten viimeinen kohta oikeastaan sieltä vielä, minkä halusin nostaa tässä, kun tuli myöskin Turun esityksessä siitä, että mitä käytännössä sitten tapahtui niin kuin johtoryhmätasolla tai muuta, niin kyllä mä näkisin, että tämän prosessin suurin niin kuin semmoinen muutos ehkä meillä oli se, että me oltiin aikaisemminkin tehty paljon strategiatyötä ja katsottu tulevaisuuteen, mutta nyt sille niin kuin oikeasti varattiin vielä reilummin niin kuin aikaa. Ja sitten myöskin vähän samalla suunnalla kuin tuossa Turun esityksessä, niin myöskin hallituksen ja johtoryhmän välistä yhteistyötä sillä tavalla kehitettiin, että ei se aina tarvitse olla se toimitusjohtaja siinä ikään kuin hallituksen keskustelukumppani, että on niin kuin muutakin johtoryhmää pystyttiin tähän niin kuin tuomaan mukaan, eli vähän samanlaisia ajatuksia siitä, mutta ehkä semmoinen hyvä hyppy tähän viimeiseksi asiaksi on se, että nyt kun tässä siitä tulevaisuuteen ollaan katsottu ja tuolla kaikki tietää, mitä tuo hallitusohjelman kirjauksia on tällä hetkellä olemassa ja mitkä esimerkiksi tämmöisiin Voimian kaltaisiin in-house-yhtiöihin tulee todennäköisesti vaikuttaa aika radikaalistikin, niin tämä on niin kuin hyvä hetki mun mielestä tietyllä tavalla tehdä tämä analyysi siitä, että miten tämä OHI-ketju toimii, koska muutoksia on tulossa, se on niin kuin ihan varma asia. Kiitos. Hienoa. Kiitos, Esa. Täällä tuli kysymys, meillä on muutama minuutti tästä aikaa, täällä tuli kysymys arviointiprosessin lisäarvosta johtoryhmätyöskentelyyn, mutta sä taisitkin tuossa jo oikeastaan vastata siihen, että johtoryhmä ja johdon muitakin henkilöitä tuli enemmän myös siihen hallitustyöskentelyyn mukaan ja pystyitte sitä kautta myös niin kuin parantamaan sitä hallituksen ja johdon välistä yhteistyötä, tulkittiinko oikein? Kyllä, ja nimenomaan se, että jos aikaisemmin katsottiin tulevaisuuteen, niin nyt katsotaan vielä enemmän tietyllä tavalla. Että ihan samalla lailla kuin Turussa todettiin, että 5 vuotta, 10 vuotta, niin kyllä se meilläkin korostui sieltä. Yes. Nyt täällä on muutama, meillä on 2 minuuttia, mutta että otan tuosta, täällä on kysymys, sovelletaanko samaa toimintamallia konserniin kuuluviin kuntayhtymiin. Omasta puolestani voin sanoa, että samaa mallia voidaan ilman muuta ja toki voidaan soveltaa, mutta tietenkin aina pitää ottaa ne reunaehdot ja sen organisaation, niin kuin, minkälaisesta organisaatiosta on kyse, niin siinä sitten huomioon minkälaisia erityiskysymyksiä siellä on. Mutta nyt kello alkaa olla jo niin paljon, että minä kiitän. Se, mitä olen tässä kuulostellut, että molemmissa puheenvuoroissa on tullut se muutostilanne, eli miten valmistaudutaan, miten varaudutaan, miten johdetaan niin kuin organisaatioita läpi muutostilanteen, ja miten siinä pystytään sitten niin kuin toimimaan ja viemään asioita eteenpäin. Eli hyvin tämmöinen muutoskeskeinen lähestymistapa. Ja toinen
toinen, mikä tässä on niin kuin kuullut läpi, on se, että vaikka tehdään ehkä hallitusarviointia, se on monelle tuttu johdon työskentelyä, mutta ehkä nämä rajapintojen huomioiminen myös, jotta tämä koko päätöksentekoketju toimii sujuvasti ja hyvin, ja ollaan niin sanotusti tällaisten yhteisten asioiden äärellä, että puhutaan samaa kieltä ja yhteinen ymmärrys siitä, mitä tehdään ja mihin ollaan menossa. Mutta nyt kiitos teille, Esa, Jarkko. Aivan mahtavaa, että olitte mukana ja pystytte tulemaan mukaan. Kiitos Villelle, hän on poistunut jo linjoilta. Kiitos teille kuulijat. Oli ihanaa, että olitte mukana. Toivottavasti saitte tästä edes yhden ajatuksen. Se on aina tärkeää. Kiitos kysymyksistä. Ne oli erinomaisia ja pahoittelen. Ihan kaikkea en pystynyt nostaa sieltä esiin, mutta kiva, että olitte aktiivisia. Tästä webinaarista tehdään tallenne ja se lähetetään teille kiitosviestissä ihan pikaisesti, niin voitte sitten vielä palata näiden asioiden ääreen. Ja ilman muuta myös meihin täällä Boardmanissa saa olla yhteydessä ja jatketaan mielellään keskustelua, jos on jotain, mihin haluatte vielä palata tai haluatte lisätietoa. Kiitos paljon ja oikein hyvää syksyn jatkoa. Voikaa hyvin ja kuullaan.